Tämä virta kulkee minun silmieni, korvieni, tuntoni ja koko tajuni kautta. Minä en ole niin tottunut, että osaisin sitä eritellä, koska minä olen tavallinen mökin poika. Mutta tällaisena minä sen näen, ja tällainen minä olen itse tänä päivänä. Jos etsitään Suomen kartalta pistettä, josta maatamme riiputettaessa se pysyisi vihdoinkin tasapainossa, kallistelematta itään tai länteen, löytyy se jostakin noilta main. Saarijärvi siis sijaitsee Pohjois-Keski-Suomessa, sen keskuksena, vieläpä enemmänkin koko Suomen keskipisteenä. Ei ole Saarijärvi enää se takamaan kappeli, jonne ei Mikkelistä kesäaikaan saata ilman mitä suurinta vaikeutta ja hengenvaaraa päästä, kuten lääninrovasti Henrikkius parisataa vuotta sitten mainitsi. Takamaasta on kehittymässä rikkaan maakunnan taloudellinen sydän, josta elämä sykkii pitäjän joka kolkkaan ja kauemmaksikin. Liekö maalauksellisen luonnon kiireettömien kesäiltojen ja rauhallisen elämänrytmin synnyttämää, että väestö on herkkää ja taiteellista? Luonto on taiteen alkulähde ja myöskin aiheista ensimmäinen. Sen tässäkin nuori Aune Herala on tajunnut. Eipä ihme, jos Runeberg sanoi: täällä on ihminen ympäristönsä kuvastin ja heijastaa niitä totuuden, kauneuden ja jalouden säteitä, joita hän on siitä imennyt. Marko Tapion Lasinen pyykkilauta tai novelliensa Tikka Jonatan ovat lohkaistu suoraan luonnosta ja kansasta parhaalla väärentämättömällä tavalla. On sitä paitsi monta muuta lemahdusta. Tuomet kukkivat jossakin, sammal kuivaa, rinteiltä nousee ylöspäin näkymätöntä höyryä, niin ohutta, että sen erillisiä pisaroita ovat juuri nuo tuoksut. No, Markolla oli silloin kun se tuli sodasta, niin semmoinen tilanne, että se ei kyennyt, ei ainakaan halunnut jatkaa lukemista koulunkäyntiä. Keskikoulunsa jotenkin kurssitti, mutta ei se sitä sitten nähnyt ollenkaan omaksi suunnakseen. Että se ajatteli vaan, että hänestä tulee tukkijätkä. Hieno unelma. Markolla oli sen kosken kanssa ikään kuin oma luonne ja omat vaiheet. Siitä Rannankiveltä sukellettiinkin, niin Marko ei sukeltanut sillä keinoin niin kuin muut, vaan teki semmoisen pitkäaikaisemman sukellus. Viipyi kauan ja ilmestyi sitten sieltä semmoinen otpapuoman vierestä niin kuin joku vesilintu. Et sillä oli semmoinen kummallinen tapa vähän pelottaa ja kokea se sillä tavalla. Mutta sille oli jäänyt Markolle kyllä siitä koulusta 2 semmoista lajia, jota se jatkuvasti harrasti. Toinen oli lintujen tarkkailu ja sitä se teki äitinsä kanssa. Ja toinen oli sitten ainekirjoitus. Ja Marko kirjoitti lyijykynällä semmoisen laskuvihkoon erilaisia tapahtumia. Ja luki kirjoja sitten varsinkin Haanpäätä ja Sillanpäätä ja muitakin. Siippainen oli yksi suosikkikirjailija. Tammikuussa 1945 Pullistus sitten vuosikokouksessaan lisäsi jaustoja. Ja tämä johtui semmoisesta seikasta, että nämä sodassa olleet miehet, varsinkin ne upseerit, näki, että ne miehet tarvitsee työtä ja urheilua ja sitten myöskin tämmöisiä henkisiä virikkeitä.
henkistä tukea. Ja sen takia sinne urheiluseuraan sitten perustettiin semmoinen ryhmä, joka järjestelee iltamaohjelmia ja sitten kirjallisuuskerho. Kirjallisuuskerho on laadultaan ja elinvoimaltaan ainutlaatuinen maaseudulla. Ja tätä kirjallisuuskerhoa kyllä piettiin semmoinen vähän herrojen kotkotuksena ensin, mutta kyllä se sitten siitä myöhemmin hyväksi havaittiin. Siellä keskusteltiin sitten innokkaasti myös niistä kirjoista ja niistä ajatuksista, mitä se on. Että se on aivan ihmeellistä, kuinka täällä se kirjallisuus ja se pieni kerhohuone siellä oli aina tupaten täynnä ihmisiä. Markosta se oikein niin kuin lähti se, että lähdepäs sinne, niin käydään yhdessä siellä. Minä vähän vastustelin, mutta sitten kuitenkin se sai mut puuttua ympäri ja niin me mentiin. Housut tutis jalassa, kun mentiin sinne viisaiden ihmisten joukkoon. Ne olivat niissä semmoisissa arkisissa asuissaan vaatimattomasti siellä ja he eivät kyllä millään tavoin, tai Marko ei osallistunut keskusteluun juuri laisinkaan. Markosta ei ollut julkiseen esiintymiseen millään lailla, että se aina pakeni silloin pois. No siellähän oli sitten nämä kaikki kirkonkylän lääkärit oli ja oli nuo oppikouluopettajat siellä ja sitten tavallisia ei ollut kuin me Markun kanssa kahdestaan. Sitten tämä samainen kirjallisuuskerho järjesti sitten kirjoituskilpailun. Niillä oli semmoinen toivomuslaatikko ja toivomuslaatikkoon tuli kirje, että nyt pitäisi tämmöinen kilpailu järjestää. Ja Marko voitti sitten sen suorasanaisten kirjoitusten osan semmoisella kertomuksella kuin Hukkareissu. Ja siinä sitten 2 nuorta miestä lähtee kirjallisuuskerhoon tutustumaan, mutta niiden rohkeus pettää kyllä siellä suojatalon tampuurissa, että ne ei uskalla sinne perille asti mennä. Ja tästä lähtien sitten Marko pääskin sen kirjallisuuskerhon johtajan ja vetäjän yksityiseen ohjantaan. Tämä on Pekka Mattila, yhteiskoulun äidinkielen opettaja. Mattilahan kävi sitten sillä kotonakin tuolla Juholassa, että pitäisi niin harrastaa sitä vaan enempi. Niin se sai sitten innostumaan Markon ja Markollahan oli se tyyli heti kirjoittaessaankin. Se on vähän semmoinen erikoinen tyyli, että joka lukee Markon teoksia, niin pitää joku lause lukea 2-3 kertaa ennen kuin ymmärtää sen. Ja tässä yksityisohjauksessa sitten Marko pystyi julkaisemaan tämän ensimmäisen teoksen, Lasinen pyykkilauta, joka ilmestyi vuonna 1952. Markosta tuli vähitellen kirjailija. Se ihan jätti sen tukin uittohomman peräti pois ja rupesi päätoimiseksi kirjailijaksi.
No niin, sieltäpä miehet pistelee. Terve. Ja Rominetta on mukana. Sen verran, että näyttää uskottava. Joo, kyllä. Tässä on työmaa. Siinä olisi semmoinen työmaa, että teidän pitäisi paikata tämä katto, kun se vuotaa. Ja kun tänne tulee niitä taideteoksia, niin nehän kastuu ja särkyy ja menee mitä, että miksi. Mutta mitä näillä saikaralla tiedät? Mä pistelen tällä reikiä. Nimissä ei vielä ole. Jos ei ole tarpeen. Kattomies, näkyykö tämä läpi sen? Kyllä ne kirjat, yleensä mitä Markokin kirjoitti, niin kyllä Vihtori istui keikkatuolissa ja luki Markon kirjaa ihan alusta loppuun saakka. Ja se siis kaikki luettiin. No minun kirjat oli semmoisia vähän kummallisia. Äiti on antanut niistä yhden kritiikin. Ja äijin kritiikki on tämmöinen, että jos et sinä kirjoittaisi minun kummallisia kirjoja, niin sinä tekisit melkein yhtä hyviä teoksia kuin Marko. Mutta ei siis ihan kuitenkaan. Niin tämmöisiä arvioita. Minä olin silloin poikasena ja nuorena niin kohtalaisen hyvä urheilija, mutta minä lopetin sen kyllä sitten silloin ihan tietoisesti silloin lukioaika. No minä olin siellä yhteiskoulussa sitten, oikein minäkään mikä hyvä oppilas ollut, mutta minä otin sen kuitenkin sitten varsinkin sen lukion, mä otin tosissaan sen ja kävinkin sitten ylioppilaaksi asti. No sitten kun minusta tuli opettaja ja ne toiset oli taiteilijoita, niin ne ei kyllä minua aina noteerannut niin kuin täysin. Ja minä itseksen taas omalta puolelta ajattelin, että niille on noussut hattuun, että ne ei näitä tämmöisiä asioita niin kuin käsitä, mitä käsittää pitäisi. No se Marko sitten, kun oli tullut jo kirjailijaksi, minunkin sitten teki mieli sitä, ja se oli mulla semmoinen suunnitelma kyllä. Ja sitten 10 vuotta, kun oli kulunut sitä Markon ensimmäistä kirjasta, niin sitten minä olin opettajana Uurasilla, ja kun on ne opettajan pitkät lomat, niin mä ajattelin, minähän kirjoitan kirjaa, ja sitten ajattelin, että mä teen semmoisen suuren historiallisen romaanin. Semmoinen oli mulla suunnitelma, mutta runokirja siitä kuitenkin sitten rupesi tulemaan. Ja sitten mä näytin yhden pätkän semmoisen Markolle ja Marko sanoi, että tämähän on hyvä, mutta tämä pitää olla 6 kertaa pitempi. Ja no minä tein sitten semmoisia pitkiä runoja. Niistä tuli semmoisia pitkiä rullia sitten semmoisia, kun mä lattialle panin ja mittasin niin 5,5 metriä pitkä runo, että mä itseäni ihan pöllönä pidin. Mutta Markolla oli semmoisia näkemyksiä. Ihan oikeita nyt näin jäljestäpäin muistellen. No siinä kun mä olin sen kirkonrakentaja veljekset kirjan tehnyt, siinä se minun runollinen puoleni kyllä sitten ilmeni, mutta mä pyrin siihen suorasanaiseen. Sitten minä kuitenkin sain valmiiksi semmoisen kirjan kuin Tarina kaupunki, jossa se minun oma tyylin alkaa sitten löytyä. Mutta sitten kun mä olin vähän sen syrjinyt perhettä ja mennyt aina piiloon ja niin pitkiä kesälomia, niin sitten tuli semmoinen vähän oman tunnon tuskakin. Ja minä arvioin, että ei minusta tule mitään kirjoittajaa milloinkaan. Että minä en läheskään pysty siihen mihin Marko. Ja minä tein kirjoituslakuun. Minä päätin kerta kaikkiaan, että se loppuu. Mutta sitten tuli semmoinen vieras, joka sanoi, että jos kirjoittaminen jotenkin on lahjakkuus, niin sinulla ei ole oikeutta katkaista kynää.
sellainen omatunto, joka on ikävä vieras. No sitten kun minä pääsin eläkkeelle ja se opettajatouhu jäi pois, niin sitten minustakin tuli sitten samanlainen kuin ne veljet oli ollut. Siis kirjailija, se on taiteilija. Tosi hattu ei ole noussut milloinkaan, mutta no sitten minä olen vielä sitten löytänyt semmoisen niin itselleen kaikkein parhaiten sopivan tyylin, joka on tämmöinen niin sanottu maagis-realistinen, jossa sotketaan siis se realismin pohja on siinä olemassa, mutta sitten on se maagisuus, tämmöinen taianomaisuus ja peikkomaisuus. He saapuivat Kumpareen nokalle. Siitä he näkivät ihanan maan ja viipyivät siinä muutaman huokauksen verran. Sitten he lipuivat jokea, hyvin aurinkoista jokea, ja ilta oli laulurastaallaan. No silloin kun me oltiin pieniä, niin se eläminen siinä tuvassa, se oli vähän semmoista niin kuin pesämäistä. Niin kuin muistutti paremmin niin kuin eläinten elämistä kuin ihmisten elämistä, siis tämmöisessä leikillisessä mielessä. Että siinä oli siis pennut ja emo ja isä sitten mukana. Ja äiti oli kirkolta vaatturi Timotos Virran tai Timotos Kölströmin tytär. Hän oli siellä oppinut ompelemaan. Ja jonkinlaista neuvottelua on käyty myötäjäisistä. Sieltä tuli sitten tämä ompelukone tähän Vihtorin talouteen. Ja tätä on käytetty siis todella paljon, tätä konetta. Ja varsinkin silloin, kun tuli se sota-aika. Mutta hänellä oli sitten joitakin poikkeuksia, jolloin hän heittäytyi vähän villimmäksi. Ja yksi semmoinen on se, että kun hän ompeli meille pojille Leninki-kankaasta kirjavat uimahousut, punaiset uimahousut ja niissä oli kukkia, niin tämä hävetti meitä tavattomasti, kun muilla pojilla oli mustia tai sinisiä kaupasta ostettuja uimahousuja. No sitten äiti, kun tuli tänne vähän syvemmaalle sieltä, niin sitä voisi olettaa, että hän ei oikein osannut eikä ehkä osannutkaan aluksi, mutta hän oppi niihin töihin ja rakastui niihin töihin. Että hän oikein erikoisesti tykkäsi tämmöisen pienviljelyemännän töistä. Tappelien äiti, joka oli semmoinen luova kyky, teki jo siihen aikaan veistoksia ja maalaili hänen aikakautensa sopivia kuvia sinne kotiin. Ja muutenkin hän oli semmoinen harvasanainen kylläkin, mutta erittäin mielenkiintoinen seuralainen. Muistetaan, että se ensimmäinen taideteos oli semmoinen, että hän venytteli, kun kahvia tuli pöydälle, vuoti vähän kupista yli, niin sitten venytteli niitä kahviläikkiä eri muotoja. Ja sitten teki näitä huoneen tauluja, jossa oli pihlaja, oksa ja pikkulintuja siinä, punatulkkuja ja tilhiä ja sitten värssy siellä alla. Herra palkitse äidin vaivat ja niin edespäin. Ja näitä sitten pula-aikaan, se oli se 30-luvun alku hyvin kurjaa ollut, niin Vihtori kävi jopa kauppaamassa näitä eri puolilla pitäjää. Ja toikin sieltä semmoisen lanttikasan sitten tullessaan. Vaino oli semmoinen hiljainen hissukka ja hirveän salaperäinen olento. Että se siinä jylläsi joku muu kuin mitä se ikään kuin oli. Se oli ahkera ihminen ja vastasi koko huusollista siellä ja teki miesten töitäkin. Mutta siinä oli joku muu semmoinen salaperäisempi asia.
Ainoa sitä perhettä pystyssä piti. Se on oikein semmoinen sielu siinä, että kyllä. Joskus aina tuli ihmeteltyä sitä, että kun oli 4 miestä ja Aino yksinä laittoi ruuat ja hoiti lehmän ja joskus kasvatti siankin siinä ja kyllä se on valtava työmäärä ollut. Vihtorilla itsellähän on ollut semmoinen tilanne, että se on 11-vuotiaana käsittänyt että hänen on nyt lähettävä uittoon ja pelastettava perheköyhyydeltä ja ne oli semmoisia kuvitelmia. Tässä on keksi, joka edustaa Vihtoria. Isä on ollut uitossa 50 vuotta. Ja siis kaikki Vetriän elämänsä kesät. Niillähän oli koko urakkana tämä Roikolan koskelta tuonne Voimalaitokselle ja Kallijärvelle asti. Se koko tämä väli oli niillä urakkana sitten koko kesänä. Se on ollut semmoinen hyvä tulonlähde. Siitä on sitä käteistä rahaa saatu siitä uitosta. Että se käteisestä rahastahan on yhteen aikaan ollut niin kuin puutetta. Että ne jotka löysi töitä, rakennustöitä tai tietöitä tai tätä uittoa, ne sai sitä käteistä rahaa. Kun sattuu niitä pitkiä ikävystyttäviä päiviä ja aikoja, niin sitten isällä oli semmoinen viettymys, että se pojat piirtää tai maalaa tai on siis runon lausunta tai runon tekokilpailuja ja kaikenlaista. Se on niin kuin tietysti esiintymiskoulutusta, mutta kai siinä oli vähän semmoista, että se halusi nähdä, minkälaista jylläystä siitä sitten syntyy. Isä oli semmoinen hersyvä kertoja. Hän innosti näitä poikia just näillä kotona pidetyillä leikillä ja kilpailuilla. No Vihtori oli semmoinen sivusta seurasi niin kuin isä-emo ainakin poikiensa hommia. Ja siellä on semmoinen puusänky, missä on semmoinen lautakansi. Ja siellä se loikoili ja hyräili aina jotakin laulua tai semmoista. Tämä perhe on semmoinen urheiluperhe, koska isä oli innokas. Hän oli juoksija Keski-Suomen parhaita. Ja hän urheili niin kuin Hannes Kolehmaisen ja Paavo Nurmeen ja Ville Ritolan hengessä, siis vähän tämmöistä kansallisessa mielessä. Isä Vihtori edusti nuorekkaana Tapper-Tapio-perhettä. Sen taiteellisten lahjojensa ohella on piirin Isä oli urheilumies, niin me oltiin isän kanssa niissä urheilureissussa. Isä meitä valmenti ja koetti saada meistä tekijämiehiä. No sitten isä vei meidät sitten kirkolle Pullistuksen kisoihin, kun siellä oli paljon näitä nuorten sarjoja silloin. Melkein joka pyhä ja joka kilpailuja koluttiin sitten. Että siellä oli semmoisia, jotka oli meitä huonompia ja sitten oli semmoisia, jotka oli parempia ja semmoisia, jotka oli tasaväkisiä. Että ihan kunnon otteluja sieltä tuli ja isä oli aina mukana. Ja isä sitten myöhemminkin niin lähti näiden piirimestaruuskilpailuihin mukaan ja osallistui itsekin sitten ikämiesten veteraanien kisoihin. Ja oikeastaan sai parhaat palkinnotkin sitten. Tapperithan olivat niitä suuria urheilijaveljeksiä. Ne voittivat paikalliset kilpailut, ne voittivat maakunnalliset kilpailut ja olivat siinä suhteessa kovin ihailtavia Pullistuksen johtojäseniä. Se oli perhe, joka oli todellakin yhtä kokonaisuutta aina. Siellä oli nämä isän keksimät leikit ja äidin mukanaolo kaikessa. Ne oli niin tärkeitä näille pojille. Kun sitäkin on jäljestäpäin sitten ajateltu, että mitenkä ne nyt on äiti ja isä suhtautunut siihen, kun
Ei heidän lapsista kenestäkään tullut niin kuin reilua kunnon työmiestä. Halohakkaajaa eikä rakennusmiestä eikä edes nuohojaa. Että ne on kaikki siis tämmöisen pöyhityksen perään menneet. Mutta ei ne koskaan sitä kyllä ilmaissut sitä semmoista. Kyllä ne niin kuin tunnusti koko ajan ja kannusti sekä kun siinä voi nyt mitään kannustusta olla. Mutta ne eivät siis hävenneet lapsiaan. No sitten siinä 50-luvun lopulla, 60-luvun alussa oli semmoinen energiapoliittinen suuntaus Suomessa, että pitää näitä koskia valjastaa enempi, tämmöisiä pieniä koskia. Sitten ne sähköyhtiön miehet ja energiamiehet niin rupesivat sitten ajattelemaan, että valjastetaan näitä tämän leuhun virran koskia enemmänkin. Ja siinä sitten puhuttiin, että se saunakoski, joka on sitä Myllykoskesta seuraava ylöspäin valjastettaisiin. Sitten me ajateltiin, että vahinko sekin, kun se on komea, semmoinen hyökkäävä koski, että se menee se pois. Mutta sitten se alkoi selvitä, että se valjastetaan se meidän koskikin ja siellä yläpuolella oleva Roikolan koski, jopa Saarijärvi järven pintaan nostetaan 0,5 metrillä, että saadaan luja allas. Ja tämä tuntui meistä jo vallan hirvittävältä. Tuossa alimmassa meidän väylän koskessa, Myllykoskessa, on ollut voimala, semmoinen, joka käytti suunnilleen 5% sen kosken tehosta. No en mä usko, että sitä mitenkään kovin kovasti kritisoitiin. Eteenpäinhän piti mennä. Ja se oli myös samaan aikaan meillä tätä teollistumisen aikaa niin, että silloin aika paljon asiaa hyväksyttiin semmoista, joka ei sopinut siihen ihan vanhaan kuvaan. Siis varsinaista voimalaitoksen rakentamista ei kukaan siinä vastustanut, vaan sähköyhtiö teki kaupat jokaisen talon kanssa. Ja niin ne tuli ne sähköyhtiömiehet meillekin sitten. Päivää talo. No niin, asia on nyt sillä lailla, että tultiin tuomaan tietoa sieltä voimayhtiön kokouksesta ja on päätetty sillä tavalla, että pato rakentaa, vaikka se keliltä tuntuukin. Ja kaikki muut kyläläiset on suostunut tähän asiaan ja nimet on laitettu papereihin, että teiltä tultiin niitä nyt viimeksi hakemaan. Ja tässä mulla nämä paperit on ja teidänkin nimet näihin pitäisi saada. Ja samalla sitten tulee selväksi, kun luette tämän, että mitä tämä voimalaitoshanke nyt sitten oikeasti tarkoittaa. Että tässä ne kaikki on kerrottuna. Että semmoinen on asia. Se kierteli sillä lailla se Lahtinen niiden paperisen kanssa, eikä se selostanut, mistä se on kysymys, kuinka paljon sitä vesputtoa ja mikä siinä on, että sinne veittiin vähän meitä niin kuin nenässä. Se on just tämä se oli niin semmoinen hyvä enkel, joka liikkui siinä niiden paperisen kanssa, että nyt meille auki jo taivasta sitten, kun se onhan tuo kallin pinta alemma. Markolla oli sitten semmoisia entisiä koulutovereita, jotka oli lakimiehiä, niin Marko oli vähän tiedustellut sitten heiltä, että miten tässä menetellään. Ja ne oli antanut semmoisen neuvon, että tehkää kirjallinen sopimus siitä, miten niitä vahinkoja sitten maksetaan. Että siinähän tulee semmoista vahinkoa, että pellon pinta-ala vähenee, kun vesi nousee sille pellolle. Matka kirkolle pitenee huomattavasti, kun silta putoaa pois siitä läheltä. Ne lueteltiin kaikki. Ja sitten siihen paperiin tuli semmoinen
maininta, että tämmöiset maisemalliset arvot, joita nämä äsken mainitut ovat, niin ne tulee korvata. Ja semmoinen paperi tehtiin ja sähköyhtiö pani nimensä alle. Me tehtiin 50 vuoden vuokrasopimus ja sitten kaikki nämä ehot pantiin siihen silloin tehessämme ja jotain ei ymmärtäneet nuo toiset tehdä. Ja ne ei pystynyt ollenkaan mihinkään sitten enää, kun niin kirjoitetaan alas, se on silloin selvä. Kyllä, minä se on, kyllä se oikein tehty on, ei siitä voi väittää kukaan, mutta me ei olisi pitänyt tehdä samaa juttua. Koko sakki? Koko sakki. Siinä olisi pitänyt vähän pohtia enempi sitä juttua, mutta kun se tuli, niin tehtiin niin yllättää, että... No meillä oli sitten vähän dramaattista tuntemustakin siinä, että me järjestettiin sitten, kun tiedettiin, että se syksyllä ruvetaan täyttämään sitä allasta, niin me kesällä laskettiin sitä koskea sitten niin kuin hyvästiksi. Ja mä muistan yhden semmoisen koskenlasku, jossa minä olen Yrjön kanssa laskemassa ja sitten me annettiin se veneen upota sitten, että se tuli uppeluksissa sieltä sitten alas ja Marko otti meidät sitten rannalla vastaan ja ikään kuin pelasti, että se on semmoista vähän niin kuin yli tunnelmien menevää. Minä en ollut silloin kun se täytettiin se allas, mutta isä ja äiti ja Marko oli silloin ja kyllä se siihen isään otti niin kuin kaikkein kovimmin. Marko tietysti surista kanssa, mutta Marko oli niin kuin ikään kuin yhteiskunnallisempi ja se näki sen toisenkin puolen siinä. Ja äiti oli vaan semmoinen välittäjä ja sovittaja siinä asiassa. Kaikki ja tämä on meidän yhteistä tämä luonto. Ei sitä tarvitse ajatella, vaikka sen joku toinen omistaa, mutta se on kumminkin meidän kaikkien yhteinen. Sitä on suojeltava. Meidän lasten iät on sillä tavalla, että Marko on syntynyt vuonna 1924. Sitten minä olen syntynyt 29, Kain 30 ja Yrjö 32. Marko rupesi pelottelemaan meitä näkillä. Ja näkkihän on sitä varten niin kuin meille sinne syntynyt, että se esti sinne rannalle menoon, koska siinä oli vaarallisia paikkoja. Koski taikka sitten ne kosken pyörteet, ne kosteet. Sieltä nousi sitten semmoinen hirveä mörkö ja jos oli liian lähellä sitä, niin sieppasi nilikasta kiinni ja vei pesäänsä. Sillä näkillä on pesä siellä. Siellä se sukeltaa sinne ja sitten syö ihmisen. Siellä sitten pilkkoo ja mässyttää ja syö sen ja sillä keinoin Marko meitä sitten pelotti. Siellä syntyi sitten semmoisia ihmeellisiä olentoja ja oikeastaan sen takia, kun isä oli semmoinen keksijä ja kertoja, niin sitten kun joulu lähestyi, niin se rupesi kertomaan sitten, että mitä hän oli nähnyt, kun tuli heinäajosta, niin oli näin semmoisia outoja jälkiä siellä lumessa ja sitten oli näkevinään semmoisen mörön, joka vilahti, tai olisiko se mikä tonttu, se olisi ollut semmoinen ja se sitä jännittävää juttua kertoi ja varsinkin Kain uskoi ne tarinat ihan täysin.
Me on nyt ajateltu sillä tavalla, että tämä Aino, eli äiti, oli niin kuin sen perheen ensimmäinen kuvanveistäjä. No, toinen tulee sitten Kainista, mutta se tulee sitten semmoisen kummallisen vaiheen kautta, että Kain ei päässyt yhteiskouluun. Siis Marko ja minä siellä oltiin jo vanhastaan ja Kainkin sinne 2 kertaa pyrki ja halusi hyvin tulla mukaan, mutta Kain ei kerta kaikkiaan päässyt sinne. No sitten Yrjö pääsi myöskin. No, että minä ja Yrjö sitten oltiin siellä lopulta siellä koulussa ja silloin siellä järjestettiin tämmöisiä teinikunnan kisoja. Me Yrjön kanssa osallistuttiin, minä kirjoituksessa ja Yrjö piirrännässä. Siis Kain ei saanut tätä etua, vaan se siellä kotona yksittäin myhki ja se oli niin kuin pussissa. Sen sivistyksen aallot eivät ylettyneet Kainiin. Ja Kain sitten kuitenkin vuoli semmoisia puuveistoksia, vähän sen niin kuin seipäänpaloja tai niin kuin lapupuusta tehtyjä veistoksia. Kain oli käynyt kerran Hannes Autereen luona niin kuin oppilasvierailun mukana. Hannes Auterehan oli varsin taitava. Sitä sanottiin, että se oli Pohjoismaiden paras puuveistäjä. Mutta ei Kain sillä keinoin tehnyt kuin Hannes Autere. Hannes Autere teki semmoisia hauskoja veistoksia. Mutta Kain vuoli niitä semmoisia silhuetteja. Me kyllä Yrjön kanssa ymmärrettiin, että me on taidettu vähän leuhkia. Leuhkia me sitten järjestettiin semmoinen, että me kututtiin ne kirkolta ne maisterit kotivierailulla, kotikäynnille. Ja sieltä tulikin sitten tämä maisteri Mattila vaimonsa kanssa ja sitten kuvaamataiden opettaja Putte Lindholm meille kylään. Me sitten vähän sysittiin niitä Kainin vuolemia tikkuja sitten vähän niin kuin esille. Ja siinä oli sitten, niilläkin oli niin kuin nimiä, siinä oli Tangoaskel ja Niittäjä ja kyllä ne ovatkin sit hyviähän ne on, ei siinä mitään. No ne kahtoi niitä töitä ja sitten tämä maisteri Mattila sitten meni isän eteen ja sanoi, että teidän tulee nyt vaan viljelijä Vihtori Tapper, mitä pikimmin saattaa poikanne Kain Suomen taideoppilaitoksen oppilaaksi Helsinkiin. Ja se vaikutti Kainiin niin, että se lähti heti siitä polkupyörällä pyöräilemään. Ja hän pyöräili koko päivän, tuli iltassa hyvin nuohaantuneessa kunnossa kotiin ja käynyt jossakin Uurasilla ja Multialla, missä lie ajanut. Ja sitten kun kysyttiin, missä se kävi, niin se ei yhtään tiennyt, missä päin hän oli. No Kain lähti sitten, kun oli sotaväen käynyt, niin sinne mihin oli toivottu ja käsketty. Ja Kainista tuli sitten toinen kuvanveistäjä. Kyllä Kainista tulee mieleen siitäkin semmoinen nuoruuden aika. Siinä oli se semmoinen äidin salaperäinen ominaisuus, semmoinen. Luontoihminenhän se oli ilman muuta ja näki luonnon paljon paremmin kuin myö muut. Mutta että se ominaisuus voitti sitten, kun se kävi sen taideteollisen koulun ja sitten ryhtyi taiteilijaksi sieltä suoraan. Ja sinne ensimmäisistä, oliko sitten ensimmäinen vai toinen näyttely, jossa sitten näkyy se, että hän ymmärsi sen luonnon muotoina. Esimerkiksi vesisade, niin sen hän tekee siis kuvanveistokseksi. Tai pakkasen kuvanveistokseksi. Semmoinen se Kain oli kyllä. Se on sitten myöskin suuri taiteilija. Se on niin, joskus minä olen ajatellut, että se on niin paljon kuin myö muut yhteensä. Kaikkiaan Kain Tapper on tehnyt lähes 50 julkista teosta keskeisille paikoille ja nämä teokset
niiden aiheet ovat muodostuneet eräällä tavalla keskeiseksi suomalaiseksi kuvastoksi, peräti meidän identiteettiin liittyväksi kuvastoksi. Ja tämä on helppo ymmärtää, koska ne teokset jollain tavalla liittyy kansalliseen historiaan ja siellä on aiheena luonnon ilmiöt ja muun muassa Suomen hevonen. Ja näiden kuvastojen kautta Kain Tapper on erittäin hienolla tavalla pystynyt lähentämään modernia kuvanveistoa tavallisen kansan tykö. Monet ovat pystyneet aivan eri tavalla omaksumaan modernin kuvataiteen kuvat. Tietyllä tavalla tunteneet Kainin taustat, urheilutaustat ja pienviljelijätyön ja uittotaustan ja myöskin sen kokeneet, että nämä teokset ovat sitä samaa luontoa ja luonnosta lähteviä, mitä suuri yleisö on kokenut tällä suomalaisessa luonnossa. Kain Tapper on myöskin ehdottomasti kansainvälisempiä meidän kuvanveistäjiämme. Hän on osallistunut lukuisiin näyttelyihin, yksityisnäyttelyihin, yhteisnäyttelyihin Norjassa, Ruotsissa, Tanskassa, Saksassa ja edustanut muun muassa Venetsian Biennalessa Suomea 2 kertaa. Ulkomailta Kain Tapper nimenomaan mielletään suomalaisessa kuvanveistäjäksi. Ja tietysti siinä on osasyynä materiaalipuu, joka mielletään suomalaisessa materiaaliksi, mutta kyllä tietysti se, että se aiheisto lähtee nimenomaan suomalaisesta luonnosta, luontoilmiöistä. No Yrjö oli nuorin meistä, mutta se jotenkin ei suostunut olemaan nuorin, vaan se piti pärjätä siinä, missä me muutkin. Silloin kun se oli pieni, niin se tuli riitelemään, jos ei se pärjännyt. No Yrjö pääsi sinne yhteiskouluun sitten myöskin ja käydä junttasi sitä. Yrjö oli 2 aineessa erittäin hyvä. Se oli urheilussa, varsinkin hiihdossa ja mäenlaskussa ja semmoisessa ja sitten maalarina. No sitten kun Kain oli käynyt sen taideteollisen korkeakoulun, niin Yrjön teki sinne mieli myöskin. Kain sen verran innosti. Ensin Yrjö meni sitten toiselle linjalle, se meni tämmöinen koristemaalauksen linjalle. Ja siis dekoraatioita tehtiin siellä ja ilmeisesti joitakin lavastuksia. Ja se, että myös kotona oltiin näytelty, niin se kyllä vaikutti siihen, se oli siellä taustalla. Kun Yrjö pääsi sieltä yhteiskoulusta pois, niin se oli isä Vihtorin kanssa samoissa rakennustöissä ja oppi sen timpraamisen. Että se oli kyllä kätevä puutöissä ja maalaamisessa, että se lavastaminen sopi Yrjölle. Yrjöhän oli sitten tuolla Göteborgissa lavastajana ja siellä tosiaan teki valtavan työn. Ja hän oli hyvin merkillinen, että hän teki lavastuksia vähän toisella tavalla kuin muut lavastajat. Ei sillä tavalla tunneissa, vaan silloin kun hänelle sattuu mielijohde, että nyt tehdään semmoista ja tämmöistä.
Yrjö ei oikein sitä hyväksynyt, sitä ihan täyttä taiteilijaa, siis semmoista maalaria, taikka sanotaan taiteilijan renttua, niin sitä roolia Yrjö ei ymmärtänyt, että se lavastaja on niin kuin puolessa välissä tavallisen ihmisen ja taiteilijan välillä. Marko oli sitten semmoinen kähevänä silloin, että nyt täytyy esittää tämmöinen, että jos maisema-arvot muuttuvat, niin se pitää korvata. Siis se, että menetettiin koski, eli tämmöinen vilkas, energinen virta, joka on vaikuttanut meidän hengen elämäämme. Nämä kirjasi sen pöytäkirjaan. No sitten kun voimala oli valmis, niin ei se yhtiö ollenkaan ajatellutkaan, että niistä mitään maksetaan. Tämä hölynpölyä koko lause. Niin, ja mitä ei minkäänlaista korvausta, ei anneta. Tehköönpähän mitä tykkää. Sitä ei anneta silloin, kun se niin vapaaehtoisesti koetetaan, mutta se on riideltävä. Kyllä se paljon mukavampi on silloin, kun siinä kosket on. Sehän on luonnollinen juttu, siinä on lohia ja kaikki, ja nyt siinä ei ole kalloa juuri mitään, kun se on tuo uusi voimalaitos, sieltä ei pääse nousemaan yhtään kalloa yllään nyt. Kyllähän se on ennen järvi, mutta sitten se on rapakko, että on näillä nyt eroa. Minkä tähden tämmöiset kosket ja kaikki tyni, niin pilattiin 7 koskea ja 1 järvi. Työnnettiin, että se on paljana semmoisena kuravellinä heti. Siinä oli välimiesjärjestely, eli kummallakin osapuolella oli oma asianajaja ja sitten yhteinen tuomari. Ja ensimmäisellä kerralla se Vihtorin linja, niin kuin se voitti, että ne täytyy tosiaan maksaa. Voi herran tähden, onpa tappereilla otsaa. Voiko teidän töherryksiänne taiteeksi sanoa, ja nyt kun te ette enää pysty siihenkään, niin te syytätte muita. Oletteko menettänyt kokonaan järkenne? Olisitte sopinut ehkä paremmin metsäkämpille. Ei olisi pitänyt lähteä töhertämään roskaa, ei sillä elä. No sitten tämä sähköyhtiö vei sen sitten edelleen oikeuteen ja siellä sitten päätettiin, että ei niitä tarvitse maksaa. No sitten Vihtorin puoli taas vei sen edelleen hovioikeuteen ja hovioikeus oli sitä mieltä, että ne täytyy maksaa. Eli kauppakirja on niin luja paperi, että sen kirjoitusta pitää noudattaa. No sitten se sähköyhtiö ajatteli, että se viedään vielä korkeampaan oikeuteen, että katsotaan mikä tässä pitää. Mutta korkein oikeus ei ottanut käsiteltäväksi, eli se hovioikeuden lausunto jää voimaan. Ja no, miten suuri se maksu sitten oli, niin siitä arvioitiin se sillä keinoin, että se on niin kuin hevosen ja varsan arvona. Hevosen ja varsan arvo säilyy aina, niin siitä voi sen sitten päätellä.
kyllä siinä monta maksua ja semmoista hankaluutta tuli siinä riidassa, mutta niin kävi, että oikeus voitti. Ja kaikkien ihmisten pitäisi ruveta silloin arvoamata siihen, vaikka kuinka isot yhtiöt, niin justiin silloin alkoi, että niin ei anna periksi. Niin tällä aina voitetaan. Ja niin kuin nyt alettaisiin uudestaan, niin nyt ei tätä voimalaitosta enää olisikaan. Eli sitä ei tehtäisikään. Meidän olisi kaikki kosket tässä vielä. Ja me luonnon kauneuden puolesta sitä tehtiin. Ja nyt saa tehdä toiset sitten loppuun. Markolle kävi sitten sillä keinoin, että se oli ollut toimelias siinä koskisodan laillisuuspuolessa ja toiminut siinä niin kuin mukavasti, mutta sitten se kyllä jysähti sitten toisellakin tavalla. Ja oikeastaan hän osallistui siihen Vihtorin suruun ja hermostumiseen, mikä Vihtorilla oli sen kosken kanssa. Siinä saattaa olla sitten semmoisia, kun siihen aikaan jo Vihtori oli Markon kertoja. Ihan selvästi näiden kirjojen takana on Vihtorin kertomukset, siis työtoveri, ja se näki, että tähän työtoveriin, siis Vihtoriin tämä koskisota, tämä julkisuus, niin vaikutti tavattoman voimakkaasti. Isä hermostui kerta kaikkiaan siitä. No niin, ja tännekin jos katsotte hetken. Ja sitten toinen, kun Marko huomasi, että se meni niin totaalisesti toisenlaiseksi se maisema. Ja ei se koski siis, kun se oli ikään kuin tyyntynyt ja kuollut, jos niin voi sanoa, niin se ei ollut enää se, mikä Markolla oli lapsuudessa ja nuoruudessa ollut. Kyllä se Markoon sitten vaikutti ja oli taustalla myöskin siinä, että Markon sitten alkoi elämä mennä huonompaan. Se ei ollut se pääsyy, mutta kyllä sekin siinä vaikutti. Ja se vaikutti niin, että Marko sitten yhteen aikaan muutti kotoa pois Lannenvedelle Hernesalmen koskelle. Ja musta tuntuu, että hän asetti itselleen jo niin kuin mahdottomia odotuksia sen kirjasarjan teosten osalta. Ja ensimmäiset oli tunnustettuja ja pidettyjä. Ja hän ehkä niin kuin ei ollut tyytyväinen siihen näihin teoksien, mitä sitten nämä seuraavat oli, ja pyrki niitä työstämään niin pitkälle, että taisi puhti loppua. Ja siinä tuli nyt vähän seinä vastaan, että Marko ei uskaltanut ehkä niin kuin luovuttaa ja mennä eteenpäin niissä teoksissa. Se soitti mulle, että hänellä on tämmöinen kirja valmiina, että haluatko hän lähettää sulle. Ja tuo se Arkkitehden hysteria ensimmäinen osa. Tämä toista osahan minä muistaakseni, joo, ei se sitä sitten lähettänyt mulle ollenkaan. Sitten siltä loppui kaikki into ja jutut ja kaikki tämmöiset. Sitä häipyi se kirjoittamisen into. Se sammui se palo siitä ja liekö sitten aiheetkin kadonneet saman tien. Ja se on suuri vahinko, koska tässä oli ajatus, että tämä kirjasarja olisi eräänlainen modernimpi versio Tuntematta sotilasta ja täällä Pohjantähden alla. Aivan samalla tavalla kuin Linna aikana teki nämä teoksessa eräällä tavalla Vännikki Stoolin uusinnoksissa, vaikka niissä on hyvin paljon samaa, mutta eräällä tavalla niin kuin päivityksiä aina siihen omaan aikaansa. Siihen sitten loppui se Vihtorin elämä. Markoon se otti kovasti, kyllä se ei Mä ajattelin, että se ei selviä siitä ollenkaan, kun se oli niin tärkeä se Vihtori. Sitten siihen aina enempi tuli sitten se
Alkon tuotteet mukaan. Ja kyllä siinä vaiheessa tiesi jo sitten Markon, että ei se siitä ennen omi apuun selviä. Marko käsitti, että hän on, kun Koski oli mennyt, niin hänen luovuutensa oli kadonnut. Ja kyllähän se luovuus katosikin, mutta ei se nyt ihan pelkästään sen takia, vaan muustakin syystä väsy kirjoittamiseen ja touhuamiseen. Ja sillä oli muitakin harmeja. Ja Markon se tehtävä oli semmoinen, että me ymmärsimme sillä tavalla, että Marko kirjoittaa meidän lapsuuden historiaa ja nuoruuden historiaa, koko sen talon historiaa. Tuo Marko kuoli, niin ei ollut kato semmoista kirjoittajaa enää meillä. Kain oli siis näissä omissa taideteoksissaan pitkällä ja minun mielestä hyvä kuin mikään, mutta ei se ollut kuvallinen. Ja Yrjö kyllä oli kirjoittanut aika nasevaakin tekstiä, mutta kun Yrjölläkin oli siellä lavastamisessa ihan työtä yllin kyllin, niin minä sitten kysyin veljeltä, että mitäs mieltä olette, jos minä rupesin kirjoittamaan näin. Ja Kain sitten pitkä ajan päästä sanoi, että joo, tehdään sitä lapsuudesta ihan semmoinen kuin se oli. Ja silloin minä aloitin sitten semmoisen niin kuin historiavaiheen, että kerroin sitä meidän kodielämää siitä lähtien, kun itse suinkin muistin semmoisesta, en tiedä olisiko mahdollista 2-vuotiaasta muistaa, mutta siitä eteenpäin sitten. No Vihtorihan kuoli sitten vuonna 70, Marko 73 ja äiti se 82. Ja sen jälkeen sitten se koti oli tyhjä. Siellä ei ollut enää asukasta. Mutta meillä oli sitten Kainin ja Yrjö minun kesken sitten sitä keskustelua, mitä sen kanssa tehdään. Ja se oli sitten, että minä taisin pysyä niin kuin parhaiten asialinjalla, kun minä käsitin, että se on kuitenkin perintö, joka pitää jakaa, mutta Kain ei sitä tainnut oikein ymmärtää ollenkaan. Se oli siis semmoinen
lapsuuden koti ja pyhä paikka. Eihän sitä voinut mitenkään ajatella, että se jaettaisiin. No sitten yhteen aikaan oli ja Kainilla niin kuin selvemmin semmoinen suunnitelma, että annetaan sen jäädä semmoiseksi. Ja annetaan sen lahota ja puut kasvaa sieltä rakennuksista. Ja olisi tämmöinen siis luonnon ja entisen asumisen kertomus. Ja kaunishan se oli, eihän siinä mitään. Mutta sitten Kain kyllä veti sen takaisin sen suunnitelman. Ei se sitä puhunut, että ei kyllä meidän kai vastattava siitä, että se tehdään siitä semmoinen jonkinlainen museo. Minä olen kokenut, että tämä museointi ja nämä tämmöiset pienet korjaukset ja huolehtiminen tästä talosta, niin se on hyvin hyvää. Se on jonkinlaista sivistynyttä toimintaa. Ja Saarijärven kaupunki, jolle tämä on nyt sitten siirtynyt, niin on myöskin hyvin aina hoitanut. Korjataan vähäsen, mutta säännöllisesti. Joka kesä vähäsen. Esimerkiksi yhtenä vuonna tuo veranda laitettiin kuntoon ja toisena vuonna maalattiin koko talo. Ja tällä tavalla tätä on nyt hoidettu. Ja Yrjöltä kysyin sitten, että miltä se tuntuu sinusta, kun koti on myyty. Että se ei ole omaa sanonut. Se on ihan sama, onko se kaupungin vai meidän. Sen samat muistelut siihen tulee ja huoli on pois. Jatketaan tästä. Sitten Marko hälytti meidät. Sää oli outo. Taivas laikahteli valkeana, mutta sitten ei paljon mitään näkynyt. Eikö tuolla kuitenkin nyt heilahtanut huntu? Kaikki olimme ulkona. Hirvitti ihan katsoa, kun taivas tuolla tavoin itseään väritti ja repi ja muutti. Isä sanoi, että vaikka ei ole totta, niin tekisi mieli uskoa, mitä vanha Riihinen on kuvannut. Jäämerellä sillit nousevat kutemaan pintaan. Niiden miljoonat kylet välkehtivät. Kuun valossa kalojen kutemismenot heijastuvat taivaanlakeen korkealle. Näin syntyvät revontulet.